Tervehdys, rakkaat katsojat. Se on sunnuntain päivällinen tässä ja tänään mennään pizzalinjalla. Eli ei ole nyt Saarioisten roiskeläppää, vaan on ihan itse duunattua pizzaa. Ja tässä on kinkkuu, ananasta, tonnikalaa, juustoa. Toi on ihan kuuma. Joo, mä otin räpylöillä. Laiskuus tässä nyt otetaanko tuosta vielä toinen pala, koitetaan saada tuosta. Noin, nyt se meni paremmin. Joo, eli tämmöstä pizzaa. Mä otan tuosta vaikka sit makutestin, kun tää nyt ei oo puolueeton, et voin sanoa. Tai toisaalta se on puolueeton, sanotaan rehellinen mielipite, mutta ei se näin puolueeton oo, kun se on vaan itse. No, te tässä höpistää maista. No, 5/5. Tämmöstä. Hyvä on. Hauskaa loppusunnuntaita.